Voihan nyt jysäys, kun perkele tästä on oksa katkennu. Voi jysäys, nyt se pitää leikata, ei sitä tohonkaan voi jättää. Tossa jäi kyllä liikaa röpölyä, sinne menee vielä tauti. Yritä nyt saatana korjaantua siitä. No niin. Nyt tämä vaan vesi kippoo, niin tästä kasvaa vielä uusia uljassa. Ja näin Tomppa lähestyy puroa ensimmäistä kertaa. Video on päällä, koska historialliset hetket ovat käsillä. Hänen siskonsa poika Tikrukissa viime viikon maanantaina kissoistamme ensimmäisenä purolle asti tuli. Ja Tomppa ilmeisesti voi jopa haistaa Tikrun. Ja siksi on rohkeasti, ja nyt Tomppakin on nähnyt puron. Jos Tomppa ei kultsi bultsi, no niin nyt näkyy, voi jumalauta, nyt se juoksee kotiin. No niin. Kyllä vaan. Tää on ihan kiva väli käydä tässä purollakin, kun syksyllä tästä tulee aina ne sienet, niin kuin on semmonen automaattinen mentori, auktoriteetti lähteä tähän metsään. Ja sit kun ei oo sellaista syytä, niin ei sitä sit tuu vaan lähettyä, joka sikäli on aika surullista, koska ei tää metsä niinku koskaan samanlainen ole ja vuodena. Ja tää on kyllä tää kevät, täytyy sanoa, että kyllä pitäisi enemmänkin käydä joka päivä. Et kyllä tällä luonnontilainen vanha lehto on kyllä aivan omalaatuinen tälleen ilta, kun hämärtää. Niin tää syvä vihreys, nämä kaikki kielot ja valtavat kielomassat ja valkovuokotkin vielä kukassaan. Ja tässä nyt käytiin Äippylin kanssa pari viikkoa sitten, niin sekin on jo maailma muuttunut. Täällä on nämä kaikki tervalepät rantojen ja pajut ja vaahterat lehdessä. Ja vihreää on ja linnut visertää ja purossa vesi menee ja mikäs parasta, rentukat kukkivat. Ja kissat kyllä täytyy sanoa osoittaa hyvin koiramaisia otteita. Että kannoin hänet yli tuon kriittisen mudakohdan ja hänellä ei osaamista riittänyt itse sitä lähteä ylittämään, mutta pienellä avustuksella niin lähti tänne. Ja aina kun mennäs kääntyä kotia, niin minä sanon, että nyt mennään metsään. Ja hyvin pitkälle mentiinkin, että tätä kun vaan oppii kissa käyttämään tätä polkua, niin on hänen kanssa paljon mieluisampi tämä ulkoilujuttu hoitaa, kun ei mennä sinne pahimpaan ryteikköön, vaan toisinaan voi niinku mennä tämmösiä ihan kivojakin reittää pitkin. Että kissa on nyt hyvä ja Tikru kävi tuossa asti ja Tomppa tuli tänne. Joo. Ihan ihanaa kyllä. No niin, hyvät naiset ja herrat, tulppaanit, narsissit ja hyvät tsintit. Ja rakkaat kakkaat, pienet nöölit ja palleroiset ja veetisedän opetuslapset ja muut tissiposket. No niin, maanantai ja tosiaan lauantaina juhlitaan sarjassamme E. Kekkosen ylioppilasjuhlat ja valmistelukset. Ja eilenhän tässä sitten aika lailla aloitettiin nämä hommat. Lauantaina olin rippijuhlissa Keravalla ja eilen sitten semmoisen kello 1 heräyksen jälkeen niin teimme leipää tämmöisen kivan paketillisen ja sinne keräsin rikkaruohoja. Kiitos vaan Facebookiin luonnonmukainen elämä ryhmään, kun olette hehkuttaneet niin kovasti tätä vuohenputkea, niin kyllä mä oon sitten itsekin sitä alkanut tässä juurikin viime viikkoina maistelemaan ja nyt sitä on sitten käytetty ihan kunnolla niin kuin ruuassa ja keittiössä ja sitä ja nokkosta kerättiin eilen ja tehtiin leipäsatsi oikein maukas. Äsken sitten pääsee aikaisin koulusta koko ajan viikko, niin kävin keräilemässä kivoja versoja ja nokkosta ja nyt ne on huuhottu ja nyt keitetään niitä. Ja äsken luin viimeisen kokeeseen, äidinkielen kokeeseen koealueen ja sit se olisikin enää huomenna se koe ja sit se on niinku done. Mitä nyt sitten nämä hylätyt Englannin kurssit. Sitten täällä on pavut laitettu aamun likomaan, koska minulla on tänään kaalikäärylle hommia. Että siitä saan itselleni todellakin actionia vielä varmaan 3-4 tunniksi. Se on aika kuitenkin monivaiheinen projekti tuo kaalikääryles. Tänään siis leipää vielä toinen satsi. Ja
tässä keitellään nyt nokkoset ja vuohen putket, niin oikein hyvää tulee. Sarjassa Mee Kekkosen valmistu aiset ja siihen liittyvät toimenpiteet. Sinne laitetaan, siellä on nyt tulossa vähän erilaiset kaalikääryleet, mutta tänään oli tarkoitus tehdä kumpaakin, mutta mulla oli kissojen kanssa semmoinen mukava perheretki, semmoinen yli tuntinen, ja lähdettiin vasta myöhään kauppaan, niin mä teen nyt tänään näitä perinteisiä kaalikääryleitä, ja jos tulee paljon, niin sitten ei varmaan arabialaisia olekaan. Siellä kaali kiehuu, mä otin nyt tarkoituksella kaksi vähän pienempää. Mulla meinasi itku päästä kaupassa, kun millään ei löytynyt talvikaalta, ja mä olin ihan saatana, että nyt joutuu unkarilaisen uuden ostamaan, että kevät on pitkällä tai kesässä jo mennään ja ymmärtäisin toki, että ei kaalia ole ikuisesti, ne ei säilytkään. Niin. No joo, onneksi löytyy. Nyt on eka lehti otettu pois, kiehuu siellä suolan kanssa, ihanaa. Siinä on härkäpavut, pistin aamulla likoon, nyt mä keitän niitä. Tuolla on sit palsternakka ja vähän porkkana raastettuna. Kolme isoa valkosipulikynttää, pieni sipuli, sit siinä on tota sinistä flooraa ja laittaa tätä rypsiöljyä noin. Sitten laitetaan, kun ne alkaa paistumaan, saadaan pelivaraa tuohon pannuun, niin tota siirappia ja kuulotetaan niistä semmoset karamellisoidut herkulliset. Ja täältä sitten on kaali koverrettu keskikohta ja sitten saadaan nappailtua helposti näitä lehtiä. Nyt kun on opittu tähänkin, viimeksi mä siellä kuulen menin veitsen kanssa ja yritin vaikka mitä ihmeellisyyksiä, niin kaikkea sitä oppii toki tekemälläkin, että nytkin mä tiedän jo nämä kuviot vähän paremmin, niin mä ymmärrän, että tosta otetaan noin. Tämmönen vähän, no toi reikä olisi voinut olla kyllä hiukan isompi, koska nyt siitä ei selvästi, ei ihan irtoa niin hyvin, mutta eiköhän se siitä. Tosta vielä. Ai ai ai. No joo, veitsi apuun, niin eiköhän ne siitä lähde sitten. Joo, mä oon alkanut nyt muussaa näitä papuja. Vettä sieltä olisi voinut vähän ottaa pois, mutta ei nyt vielä sanota mitään. Sinne tulee vielä puuroriisiä. Ja ei kun ohraa jotain hiutaletta ja vähän sellaista rakennetta. Siinä on nyt vähän suolaa lisäyty ja tiraus tuota siirappia. Nyt mä vaan survon tätä aina vaan, että ne pavut menis ihan muussis, ettei sitä edes huomaisi, että siellä on papua. Koska pavus nyt on sellainen maku, että ei se nyt mikään erityisen hyvä ole, semmonen aika tympeä, niin sit se niinku ei näkyisi siinä silleen selkeästi, vaan enemmän olisi siellä. Yritetään nyt vähän, että siitä vielä nesteet haihtuisis ja sit voidaan jatkaa. Ja täällä on jo ihan hyvä kasa lehtiä ja vielä mukavasti saadaan lisää. Ehkä pienen virheen tosiaan siinä tein, että en ottanut vettä pois kun papuja keitin ja mä sit kaatelin sitä vähän sitä litkua, kun mä olin jo muussannut ja neljä papua sieltä perkele meni karkaamaan, että vähän sain nestettä pois. Tuntuu, että nyt tulee liian vetinen, sit laitoin ohra hiutaletta ehkä desin ja keittelin ja sekoittelin ja se alkoi mukavasti mennä kasaan ja sit noi pannut sydämit heitin sekaan ja kun se tässä kuumassa levyllä on saanut olla nyt tää yhteinen seos, niin siitähän on nestettä haihtunut jo kummasti ja tää on rakenteeltaan nyt aika lailla nyt hyvää, mutta et on itse asiassa hyvinkin sopivaa, mutta koska me halutaan nyt hyviä makuja, tässä nyt ei ole mitään ihmeellistä hifistelyä niin ollut tähän mennessäkään, niin aha, kissa huutaa. Me laitetaan nyt tätä kuumaa kaalilientä sinne, yksi tämmönen kauhallinen. Siitä saadaan kaalin makua ja myös kaalin paloja sinne tulee, koska kun lehtiä ohennetaan ja leikellään huonoa kohtia, niin niitä sitten pilputaan. Ja tästä keskiosasta nyt voisi yrittää vielä saada jonkun kokonaisenkin lehden irti ja sitten sitä voisi vielä pilkkoa tänne lisää sitä kaalia. Ja nyt maistellaan ja maustetaan ja sitten laitetaan öljyä ja kaurakermaa vielä tilkka, niin saadaan täyteläistä makua. No niin, kello lyö 12 ja mäntä siellä istuu ja nyt laitetaan vähän öljyä tänne. Mäntä istuu jo. Ja
tupakkaöljyä siellä nyt vähän on. Sitten laitetaan mustapippuria, maustepippuria, persiljaa näköjään ja meiramia. Ja ehkä ripaus valkopippuria. Nämä on nyt tämmöisiä klassisia mausteita, että tässä nyt ei sikäli hifistellä. Ja kaurakermaa, kaslinkkia, korialt pitää tukea, kymenlaaksolaista. Ja sitä joku turaus. Mä laitoin vielä uuden kauhan sitä litkua. Nyt se on vähän pehmeämpi rakenne. Ja sitten vielä sen kaalin, se ihan pienin ydin, mistä ei enää saanut selkeitä lehtiä, niin se on nyt pilputtuna tonne. Nyt se maustetaan ja sitten sitä maistellaan. Täytyy sanoa, että vaikka minä nyt tykkään kaikesta ruoasta ja oma tekemää ei saisi niin kehuakaan, niin näin suomalaisessa nöyrässä idioottikulttuurissa, niin oli kyllä erittäin hyvää. Ei niinku paljon lihasta edes erota. Todella semmoista maukasta ja se hyvin täyteläistä ja makeaa. Vähän siirappia kyllä lisättiin, mutta oikeasti yllättävänkin hyvän makusta oli, että pelkäsin, että voi olla semmoista mautonta pavumakusta mössöä, mutta tämä oli todella iloinen yllätys. Että kiva lähteä tekemään, kun tietää, että hyvää tulee. Pitää ottaa jotain chilimausteet lisää, jos mennään tukkuun, koska meillä ei ole niin paljon. Mä aletaan Jeren kanssa käymään. Mitä ja? Kyllä. No mut kato tuli ihan. Onko hyvää kaffia? On. No. Mä osaan keittää nuudelia. Hei, se on sit Eetu auttaa. Mä en pystynyt neljänteen asiaan nopeen. Nuude ja. Tässä on niinku ihan vitusti vielä ja bensaa jäljellä sen jälkeen. Matikka koe! Vittu mies! Metsi pääs läpi, haistakaa vittu. Metsi pääs läpi. Mä oon niin onnellinen. Ope sano, meni pyllylleen, mut 5 miikkaa. Mä kysyin, pääsiks mä läpi? Se sano, pääsit. Ja mulla alkoi nyt kesäloma. Kohta treenaa aikuiset miehet. Kohta treenaa aikuiset miehet. Wow!
Kiitos.